What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Moi. Mä oon Henkka. Mä rempsee 15-vuotias reipas poika Nokialta. Mä pelaan jalkapalloa. Mä oon maalivahti. Mä en oo ihan vielä maajoukkueessa. Kyllä musta kohta maju tulee. Sellainenkin musta saattaa pesiytyä, jos pesää tulee. Tykkään koiraeläimistä, kissaeläimistä ja pienistä kaloista. Mulla on 3 kalaa itsellä. Niiden nimi on Kikke, Kokke ja Makke. Tällaista. Mä oon rempsee poika. 98, 9 ja 100. Ja mä oon atleettinen. Nainen on keskipitkä. Pitkät sääret. Elegantti. Kahvista tykkäävä. Sporttinen. Atleettinen. Brunette. Ei blondi, ei blondi, ei missään tapauksessa. Ei kyllä missään tapauksessa. Seikkailun haluinen, matkusteleva ja ennen kaikkea tyrmäävä ulkonäöltään. Ruotsalaisista naisista. Hyvällä vartalolla, sopusuhtaisella mahalla, ihanasti keivasta takapuolesta. Pyllyn pitää olla hyvä. Se on kerta, se on tärkein. Pylly. Peppu. Ruotsalaisnaisen peppu. Mitään parempaa ei ole. Tykkään matkustelusta tosi paljon. Sitten just koiraeläimet on tosi söpöi. Mä tykkään sukeltamisesta ja paljon näistä meren elävistä ihmisistä ja asioista. Tietokoneet on kans lähellä mun sydäntä, niin kuin näette. Ja mä tykkään syödä kanansiivet ja hot wings. Ne on tärkeimpiä. Sitten tykkään kans tytöistä. Mä haluaisin löytää elämäni naisen. Mä tykkään asua loft-asunnossa Helsingin keskustassa. Mäkki pitää olla lähellä. Hyvät ravintolat, hyvät kulkuetäisyydet keskustaan ja ulkomaille. Nyt mä lähden kotiin. Ja muista, mä unohdin vielä kertoa, että mä tykkään polkupyörästä.